suomea. Ja minä yritän oppia lisää suomea, koska vähän ei ole helppoa. Hyvä, joo. Meillä on yksi vielä, eikö se ole? Kuinka paljon? Sä saat itse puhua. Kiitos, mä oon Ella, mä oon Paulan tyttö tosiaan ja opiskelen tällä hetkellä bisnesnaiseksi Aalto-yliopistossa. Mikä se Aalto oli ennen? Vanha kysyy. Historiatunti. Sehän niitä oli useampia yliopistoja. Niin ne yhdistyy. Kauppakorkealla, joo. Ai pulju? Se oli salolainen nuorisotila. Bisnesnaisia. Joo, kyllä. Mä oon Ulla-Maija tuolla Vitlisellä musiikin ja draaman ja opettaja opona toimin siellä myöskin. Ekasta kysyä, aika talvea tässä ollaan perheen kanssa. Niin kuin ei se talvi tule. Ei se talvi tule. Syksy jatkuu. Syksy jatkuu ja sitten kevät ja kesä. Sitä talvea odotellessa. Hei, mä oon Tarla ja todella Aten kanssa tänne tultiin 2014 syyskuussa ja mä oon ollut sitten taas tässä ensin oli HOSU eli Hotsimisitin suomalaiset, sitten tehtiin VISU, eikä meillä on Facebook-ryhmä ja Eijan kanssa silloin sitä koordinoitiin näitä tapahtumia ja muita, eli meillä oli hienosti alkoi vappujuhlat, sitten oli juhannusjuhlat, jossa oli Sato Kaatamaalla, sitten oli syyskauden avajaiset, ja sitten tuli itsenäispäivän brunssi. Ja etsimme joku laskiaiset joku vuosi vähän vaihtelevasti, mutta ja nyt Antti sitten jeesaa näiden afterworksien kanssa, että jos jotain ideoita tai haluat tehdä jotain, niin sinne laittakaa vaan sinne faseen, ei tarvi mitenkään kysyä, että sopiiko, vaan saa järjestellä kaikkea ja tehdä. Tuossa tulee aina mieleen, kun yritetään koota suomalaisia yhteen, että tosin monet on lähtenyt ulkomaille myöskin sen takia, että ne ei tapaa koko ajan suomalaisia. Niin välttääkseen. Niin, koska mä oon sen verran juntti, että mä ainakin tykkään vähän välillä suomalaisten kanssa. Ja 4 kertaa vuodessa on ihan. Niin, se on ihan. Ja jotkut on päättänyt, että ne tapaa suomalaisia selvinpäin. Niin. Se on tietysti, jos Puhun itsestäni siis. afterworkit, se on aika todennäköistä. Tuolla on yksi. No joo. Keskellä pöydällä. Niin tässä on meidän näitä papiksi opiskelevia. Joo, niin. Moi, mä oon Lenni ja mä opiskelen Wifisissä. Mä tykkään urheilla paljon. Mikä sun lempilaji on? Jalkapallo. Hei, kerro nyt, kun sä oot ollut Suomessa koulussa joskus, eikö niin? Mikäs on isoin ero koulunkäynnissä? Suomessa vaaditaan enemmän. Aha. Se oli selvä toivomus opettajillesi. Käytkö se koulua niin kuin englanniksi? Täysin englanniksi? Joo, täällä, joo. Okei. Onko siellä monta suomalaista tällä hetkellä koko koulussa? Opettajia on vaan 10. Niin, mutta ei opettajia kuin Minä, ihmisiä. Mikael, Alex ja sitten mun veli Niilo. Eli henkilökunnan lapsia. Ja Joo. Olavi. Joo. Liinan poika. Joo, okei. Onko kaikilla lähtenyt hyvin koulut käyntiin? Joo. Onko se väärin sanoa jälki-istuntoa? En ymmärtävästi en. Aina ei, sehän se liittää. Miten Koulussa on jotain viikkomileiden tai levyllä sekoinen. Joo, on. Hei, meidän pitäisi säpäporukka laittaa kasaan. Niin. Jos saataisiin vaan säpämailoja jostain. Meidän koululla keskiviikkoinen Joonas kovasti vetää. Onko? Oho. Se on suunnilleen siinä. Monelta? Nyt tällä about puoli viiden se lähtee aikaa. Taisi olla helikopteri tai After work. drone. Daniel. Joo. Se on jossain siinä tossulatka-hommassa mukana. Joo, se on se SSIS on puoli viideltä lauantaisin. Missä ne pelaa? Southside International School. Se on D7. Siinä on vaan se, että sinne saa ottaa kontaktiin. Ja koska en mä pysähdymään. Kyllä siellä vähän kontaktia. Kyllä vielä lentää. Alex! Ai sun vuoro. Heitä sille. Ala uudestaan. Tuu tänne sit. Ei sunkaan kertoo itsestäsi. Hei.
Älä availe, kerro Se itsestäsi. tarkoittaa, että sun täytyy kertoa itsestäsi tänne. Kuka sä oot? Niin, Mikä sun nimi esittele on? itsesi. Kuka sä oot? Mun nimi on Alex. Ja mä myös opiskelen Vefisissä. Ja mä tykkään paljon Lempilaji futista. samassa joukkueessa. Yeah. Se oli tuon Yrki Vuolinassa. No. Onko se myöskin Lapin läheltä? Joo. Onko se jossain liigassa pelata? Lapilla on hänen paljon. Niin. Eikö täällä ole Lapinlahden linnut? Se on Lali. Ei kun ne on sieltä Helsingin Lapinlahdesta entisestä. Tosi. Onko siellä vielä joku, joka on? Erik ja Miihan. Enää ei puhu tälle. Mutta onhan voi ottaa silti kopiin. Joo. Joo, niin. Sanoppa sun nimi. Sano vaan sun nimi kaikille. Nosta hänet ylös, että hän näkee kaikki. Wow. Mikä sun nimi on? Wow. Mistä sä tykkäät? Karkista. No, mä en tiedä. Äidistä. No niin, kun me tullaan ometkottajan pihalle. Matti voi jäädä moppaastolla. Mä voin jäädä moppaan. Katsotaan tästä. Joo, valitettavasti meillä on 8 asti vaan tää varaus, koska meitä velotetaan siis ilmastointilaitteesta kello 18 jälkeen. Plus vartija tuolla alhaalla on antanut ukaasit, tai siis on sovittu, että on 20. Jos joku haluaa lähteä jonnekin jatkamaan, niin Me Karlan kanssa kutsutaan kaikki syömään lihaa ja juomaan. kiva, että oli näin paljon paikalla. Ja kiitos Jussi taas kerran. En lähde Antti, mä menen kauas vuoristolle metsään. Mä otan yöbussin Vuonmaa Mä Tuottiin. hoidan sen velan vielä, älä huoli. Mä en unohda. Älä, kunhan et maksa lihana vegaanille. Maksaa se sulle tilille, että mä